Grimmin veljesten satu, tittelin Tuure. Olipa kerran köyhä mylläri, jolla oli todella kaunis tytär. Mylläri joutui sattumaisen juttusille kuninkaan kanssa. Tehdäkseen kuninkaaseen vaikutuksen mylläri rehenteli, minun tyttäreni osaa kehrätä oljista kultaa. Kuningas sanoi myllärille, siinäpä on taito minun mieleeni. Jos tyttäresi on niin taitava kuin väität, tuo hänet huomenna linnaan, niin järjestän pienen kokeen. Kun tyttö tuotiin kuninkaan eteen, kuningas vei hänet huoneeseen, jossa oli kattoon asti lyhteitä. Kuningas antoi tytölle rukin ja sanoi, rupeahan töihin. Jos et ole aamuun mennessä kehrännyt näitä olkia kullaksi, saat maksaa hengelläsi. Sitten kuningas pani huoneen oven lukkoon ja tyttö jäi yksin. Myllärin tytär kävi epätoivoisena istumaan. Hän ei keksinyt, miten pelastaisi henkiriepunsa, sillä hänellä ei ollut aavistustakaan siitä, miten kehrätä oljista kultaa. Hänen ahdistuksensa yltyi, kunnes hän rupesi itkemään. Yhtäkkiä ovi avautui. Sisään astui pikkuukko, joka sanoi, hyvää iltaa, neiti myllärin tytär, miksi itket? Minun pitäisi kehrätä oljista kultaa, vastasi tyttö, enkä osaa. Pikkuukko kysyi, mitä annat, jos kehrään sinun puolestasi? Kaulanauhani, lupasi tyttö. Pikkuukko otti tytöltä kaulanauhan, istuutui rukin viereen, ja kehräsi rukki suristen ja huristen, kunnes puola oli täynnä. Sitten hän vaihtoi tilalle uuden puolan ja kehräsi rukki suristen ja huristen, kunnes toinen puola oli täynnä. Ja niin hän jatkoi aamuun asti. Pikkuukko oli nyt kehrännyt kaikki olkilyhteet ja kaikki puolat olivat täynnä kultaa. Auringon noustua kuningas tuli huoneeseen, ja kun hän näki kaiken kullan, hänet valtasi entistä suurempi kullanhimo. Myllärin tytärhän oli varsinainen taivaan lahja. Kuningaskunta oli korviaan myöten veloissa, ja aarekammio ammutti tyhjyyttään. Nyt jos koskaan oli kulta tervetullutta. Hienoa työtä, kehui kuningas myllärin tytärtä, ja katsoi häntä ensi kertaa kunnolla, ja jopa jotakin. Tyttöhän oli kuvan kaunis. Hänen hiuksensakin olivat kultaa. Kuningas käski viedä myllärin tyttären toiseen, isompaan huoneeseen, jossa oli myös kasapäin olkilyhteitä, ja käski hänen kehrätä oljet aamuun mennessä kullaksi, jos henki oli hänelle kallis. Tyttö ei taaskaan tiennyt mitä tehdä ja rupesi itkemään. Taas ovi avautui ja pikkuukko astui sisään. Hän kysyi, mitä annat, jos kehrään oljet kullaksi? Saat sormukseni, tyttö vastasi. Pikkuukko otti sormuksen tytöltä, ryhtyi uurastamaan rukin kanssa ja kehräsi aamuun mennessä kaikki oljet kiiltäväksi kullaksi. Kuningas oli kullan nähdessään haltioissaan, mutta ei vieläkään saanut kylläkseen. Vaan käski viedä myllärin tyttären entistä isompaan huoneeseen, jossa oli valtava kasa olkia. Kuningas sanoi, kehrää nämä oljet tänä yönä. Jos onnistut, sinusta tulee puolisoni. Kuningas tuumi, että vaikka nuorikko oli pelkkä myllärin tytär, häntä rikkaampaa vaimoa ei löytäisi koko maailmasta. Kun tyttö jäi huoneeseen yksin, pikkuukko tuli hänen luokseen kolmannen kerran ja kysyi, mitä annat, jos kehrään nämäkin oljet kullaksi? Minulla ei ole enää mitään annettavaa, vastasi tyttö. Lupaa sitten minulle ensimmäinen lapsesi, jonka synnytät, kun sinusta tulee kuningatar. Voihan tässä vielä hyvinkin käydä, ajatteli myllärin tytär, eikä keksinyt siinä hädässä muutakaan ratkaisua. Niin hän suostui pikkuukon vaatimuksiin
ja ukko kehräsi oliit vielä kerran kullaksi. Kun kuningas tuli aamulla huoneeseen ja näki toivomansa kullan, hän järjesti häät, ja myllärin kauniista tyttärestä tuli kuningatar. Seuraavana vuonna kuningatar synnytti suloisen lapsen. Hän oli tyystin unohtanut pikkuukon. Eräänä päivänä ukko kuitenkin tupsahti kuningattaren kamariin ja sanoi: "Annahan nyt minulle se, mitä lupasit." Kuningatar pelästyi kovasti ja tarjosi ukolle kaikki kuningaskunnan aarteet, jos tämä antaisi hänen pitää lapsen. Mutta pikkuukko sanoi: "Minä arvostan lasta enemmän kuin kaikkia maailman aarteita." Silloin kuningatar rupesi vaikeroimaan ja itkemään niin lohduttomasti, että ukon kävi häntä sääliksi. "Minä annan sinulle 3 päivää aikaa", sanoi ukko. "Jos siihen mennessä keksit, mikä minun nimeni on, saat pitää lapsen." Kuningatar kävi koko yön mielessään läpi kaikki mahdolliset nimet, jotka oli elämänsä varrella kuullut. Hän pani läheten matkaan tiedustelemaan eri puolilta kuningaskuntaa nimiä, joita ei itse tuntenut. Kun pikkuukko ensimmäisenä päivänä tuli kuningattaren puheille, kuningatar kysyi: "Onko nimesi Kasperi?" "Ei." "Onko nimesi Jesperi?" "Ei." "Onko se sitten Paltturi?" "Ei." Kuningatar luetteli kaikki tuntemansa nimet yksi toisensa jälkeen, mutta jokaisen kuultuaan pikkuukko sanoi ei. Toisena päivänä kuningatar käski tiedustella lähistön asukkaiden nimiä ja tarjosi ukolle vaikka mitä. "Onko nimesi kenties Vääräsääri?" "Ei." "Onko nimesi kenties Länkikoipi?" "Ei." "Onko nimesi kenties Hilukinttu?" "Ei." Kuten edellisenä päivänä, pikkuukko vastasi jokaiseen kysymykseen ei. Kolmantena päivänä lähetti palasi viimein kiertomatkaltaan ja toi kuningattarelle listan, johon oli kerännyt nimiä. Siinä ei kuitenkaan ollut ainuttakaan uutta nimeä. "Vaikken löytänyt yhtään uutta nimeä", sanoi lähetti, "koin sentään jotain ihmeellistä." Kun ratsasti metsän reunassa korkealle kukkolalle, missä kettu ja jänis toivottavat toisilleen hyvää yötä, näin pienen mökin. Sen edessä paloi nuotio ja nuotion ympärillä hyppeli yhdellä jalalla kerrassaan naurettava pikkuukko, joka samalla hoilotti: "Leipää leivot, olutta juot, sitten tänne kuningattaren lapsen tuot. Nimeni, tittelin Tuure, on jäänyt salaiseksi, sitä ei neuvokaskaan ikinä keksi. Voit varmasti kuvitella, miten iloinen kuningatar oli nimen kuullessaan. Onnekas lähetti sai tuhdin palkkion. Hänen ei enää koskaan tarvinnut venyttää pennejä. Pian tämän jälkeen pikkuukko tuli 3. kerran kuningattaren puheelle ja kysyi voiton varmana: "Kerrohan, kuningatar, mikä minun nimeni on?" Kuningatar rupesi kuten aina arvailemaan: "Onko nimesi Maskotti?" "Ei." "Onko nimesi Rasputti?" "Ei." "Onko nimesi Lilliputti?" "Ei." "Onko nimesi Katapultti?" "Ei." "Onko nimesi Tittelin Tuure?" "Kuka sinulle kertoi?" huusi pikkuukko ja potkaisi suutuspäissään niin lujasti lattiaa, että jalka meni reittä myöten laudoista läpi. Ukko veti kuitenkin itsensä omasta tukasta ylös. Hän pani kiukkua pihisten ja sanaakaan sanomatta lattialle pudonneen hatun takaisin päänsä, juoksi linnasta ulos ja karkasi metsän syvimpään siimekseen. Sen koommin häntä ei ole enää nähty, eikä hänestä ole vielä tänäkään päivänä kuulunut yhtään mitään. Linnan väki sen sijaan oli onnensa kukkuloilla, kun uhka oli poistunut. Kuningattaren lapsi kasvoi terveeksi, komeaksi ja viisaaksi pojaksi.
Kun hänen vanhemmillaan jo alkoi olla ikää, hän nousi valtaistuimelle isänsä tilalle ja hallitsi maata oikeudenmukaisena ja ymmärtäväisenä kuninkaana. Sen pituinen se.